Moikka! Nyt taas uutta hiusjuttua. Yllättäen. Tää on hyvä tää mun... Haluu kokeilla aina uutta. Ja sitten tää mun kärsivällisyys, kun mä oon tekemässä elämäntapamuutoksia aina noin 2 viikon välein. Niin, tästä tuli nyt tämmönen sitten. Värittiin tää eka merillä ja siitä tuli vähän paskaa, koska me oltiin molemmat ihan nukuksissa ja siinä vaiheessa niin siis mä vaan sitten mä katsoin seuraavana päivänä helvetin pitkään, että miksi tää on näin ruman näköinen, mikä tässä on? No joo, sit nää oli niinku, nää oli värjäytynyt tosta, mut nää oli varmaan jostain tosta kohti silleen, että tossa meni semmonen vakone ja eihän se oikein toiminut, niin sit mä eilen värisin nää about vielä 2 kertaa uudestaan, kun koko ajan meni väärään kohti ja ei ottanut väriä bla bla bla. Ja nää on sitten tehty silleen, että täällä on sitä ihan väriä pinkissimoa ilman, että sitä on sekoitettu hoitoaineeseen. Sitten tähän tuli nyt sit 3 kerrosta, että sit seuraavassa on vähän enemmän pinkissimoa ja viimeisessä on sit niinku paljon hoitoainetta, että ne menee tolleen liukuvärjätysti, ettei tullut semmoista töks. Tai siis niin, joo. Niin, mä oon ihan tyytyväinen näihin. Musta tuntuu, että mä en ikinä päästä tästä pinkistä eroon, koska aina kun mä oon pinkit hiukset, mä oon tosi tyytyväinen. Tai pinkkiä hiuksia ylipäänsä, ne on ollut yleensä mun lempihiukset. Paitsi ne oli kyllä kivat, ne missä oli sininen toisella puolella, mutta niin keis. Ja sit mä meinasin ekaksi tehdä sille, että mä värjäisin tän puolen latvat siniseksi, tän puolen pinkiksi. Mä ajattelin, että en mä jaksa vielä, että siinä on kuitenkin taas hirveä hommasta, pitää värjätä taas 2 väriä. Juurikasvukin pitää värjätä 2 värillä. Meri arvostas tosi kovasti, kun mä olin koko ajan Meri, mun sininen on alistunut väriässä taas. Mä tässä. Mulla on hirveä bileä fiilis, mun tekis mieli vaan lähteä juomaan, vähän tanssia. Ja nyt toivon, että nää löytyy jotain toimintaa jostain, että pääsis käymään jossain ulkona, koska mä oon nyt vaan tehnyt tyylin töitä. Tai siis ollut työharjoittelussa ja välillä ollut korvaamassa jotain. Tai siis paikkaamassa, korvaamassa, no jotain, kuitenkin rahaa tulee ihan vitusti. niin, sellaista soppausta eessä. Ja olisi kiva päästä vähän tuulettumaan sitten, ettei ole taas semmoista pelkkää työskentelyä koko elämä. Mitähän vielä? En nyt keksi mitään. Kiva kun tää loppu tulee aina tälleen tyhmästi, mutta hei. Moikka!